olisi ensimmäisen kunniavieraan muotinäytöksen aika. It's time for the first guest of honor fashion show for the day. We are going to enjoy a little something something from beautiful, stunning, amazing Atelier Pierrot today. Atelier Pierrolle suuri aplodi. Give a big applause to Atelier Pierrot. And after that, we're going to ask difficult, probing questions from the designers that stick around. Muotinäytöksen jälkeen kysytään vaikeita, syvää luotavia kysymyksiä suunnittelijalta itseltään, joten jääkäähän nautiskelemaan. Mut joo, tarinan mukaan muotinäytöksessä olevat asut on myös myynnissä shown jälkeen, joten jos näette jotain ihkua, niin lompakko auki vaan heti kun vaatteet ovat rekissä. And according to legend, all pieces seen on the fashion show are available for purchase. So if there's anything that you love, just wait for it to appear at their booth and open your wallet and make room for happiness. Upload it. Muotinäytökselle give a round of applause for the fashion show and enjoy Nautica. We're here.